sen verran, että tämä on toinen päivä marraskuuta 1992 ja kyseessä on Veikko Hakkaraisen haastatteluarkistoa varten. Ja ensimmäisenä, niin voisitko ladella tämän nimi, syntymäajat ja kaikki sen semmoiset asiat? Joo, nimi on Veikko Hakkarainen ja mä oon syntynyt 31.8.1941 Helsingissä. Ja suku on täältä Helsingistä, mutta nimi eli isä on tullut Savosta, Kuopion läheltä Säyneisistä ja sen takia Hakkaraisen nimi on, mutta äidin puolelta suku on turkulaista, ahvenanmaalaista ja helsinkiläistä sukua. Ja sisarukset ja vanhemmat, ovatko soitelleet tai malloneet? No äiti on soittanut pianoa, että lähinnä nyt siitä on lähtenyt tämä soittaminen alkuun. Äidillä oli yksi piano kotona ja se äiti arvosti sitä kovasti ja laittoi molemmat pojat, mun veli myöskin, ja molemmat pojat pantiin pianosoiton oppiin ja kotona oli yksi piano, sitten jossain vaiheessa vuokrattiin toinen piano sinne noin harjoitusten vuoksi ja sitten äiti vielä osti flyykelin niin, että meillä oli kolme soittopeliä kahdenhuoneen ja keittiön asunnossa. Oho. No sitä voidaan sitten sanoa, että todella niin kuin musiikkipainotteiseksi per neljä. Per neljä, joo, aivan oikein. Joo. Et siitä se niin kuin arvostus kotona oli silleen, mutta äiti ei ole ammatikseen soittanut, vaan aina tykännyt ja harrastanut siitä, että sitä kautta se. Minkä ikäisenä sä aloitit? No kyllä soitto-oppiin pantiin ilmeisesti 6- tai 7-vuotiaana. Joo. Ja opettajana oli tuo Teila Valli, Topeliuksen kadulla asui silloin. Arnon tytär. Tytär, aha. Siis vanhan lintutieteen. Ajaa, sen professori Vallin tytär. Joo. Ja en tiedä, onko Arno Vallille sukua, mutta niin. Joka tapauksessa Topeliuksen kadulla käyty ja sitten se pikkuhiljaa siinä hiipui, että jonkun verran siinä pakolliset aaronit ja muut opiskeltiin, mutta se sinne 10-12-vuotiaaksi asti hiipui ja sitten alkoi niin kuin semmoiset varhaisen murrosien harrastukset töölössä ja ne ei ollut liittynyt kovinkaan paljon musiikkiin, että sinne kaikkea muuta. Joo. Mutta sitten suurin piirtein siinä 14 vuoden paikkeilla niin alkoi uudestaan harrastus niin kuin omatoimisesti ja oman motivaation kautta. Ja eli niihin aikoihin, kun rokki tuli Suomeen? Niin? Sitä luokkaa, se oli ehkä jo pikkasen aikaisemmin, eli 56-57 on tullut niin, ne rokkit. Niin. Joo, ja sä olet 41, tää on 50-luvun puolivälissä sitten alkoi tää sun harrastus. Joo. Ja tuolla Päivärinnan kadulla, että siellä oli sitten niissä Telikan kundeissa oli sen verran jotenkin harrastusta musiikkiin ja se alkoi ja ruvettiin kuuntelemaan Tapio Lötjösen kotona. Tapio Lötjösellä oli levysoiti ja siellä oli muutamia jotakin Jerry Mulliganin levyjä. Aha. Joita kuunneltiin. Tämä Lötjönen se oboisti? Klarinetisti. Klarinetisti oopperassa soittaa, joo. Joo. Ja näkyisin myös taidemaali. Maalaa on pitänyt joitakin näyttelyitä. No ja Mulligan oli sitten tämmöinen innoittaja. Mulligan oli ja sitten siellä oli joitakin muita, joita mä en niinku muista, siellä olisiko ollut jotain niitä silloisia klarinetistejä. En kyllä muista. Lähinnä siellä taisi olla semmoista niin sanottua länsirannikon musaa. Joo, no Paddy DeFranco oli ainakin yksi semmoinen, joka herätti silloin huomiota erilaisuudellaan Woodmaniin ja näihin nähden. Joo. Nähden, että se oli ainakin mulle semmoinen
yksi klarinetti-idoli aikanaan. Mutta olisiko ollut tuota, onko Tony Scott mitään? Joo, kolmat kiusakki. Ehkä ne on ollut sitten näitä, joo. Sen tyyppi. Ja tuota, Joe James oli yksi. Niin, se on tenoristi, joo. Tuota, minkä takia sä tähän Maliganiin, se on aika kiinnostava aloitus. No, mä en tiedä, me siellä Lötysen kotona, Tapio Lötysen äitihän oli muusikko ja oli illat poissa, että siihen aikaan kai Sellua Kaisaniemessä, ravintola Kaisaniemessä, ja tuota, oli illat pois, niin siellä oli sitten tuota, kotivapaa ja siellä voi vapaasti kuunnella musiikkia. Joo. Ja, tuota, ja sitten ne levyt, jotka siellä Lötysen Tapilla oli, niin tuota, ne oli justiin näitä, ja ne pikkuhiljaa alkoi sitten silloin syöpyä mieleen. Ja tämä Jatsin sanoma painui kaaliin. Mikä siinä mua kiinnostaisi tietää, mikä sua kiinnosti siinä? Siinä Maliganissa? Niin. En osaa sitä analysoida. Että se vaan ehkä siinä oli helppo teema tietenkin oli yksi ja jotain Walking Shoesia siellä taisi olla. Joo, nehän oli semmoisia, ne antoi niin kuin mielikuvitukselle vähän enemmän valtaa, koska tuota, kaikki osallistui sen kokonaisuuden tekemiseen siis enemmän kuin niissä, missä oli solisti ja komppi, niin kuin tavallaan kaksi erillistä funktiota, mutta tässähän basso soitti semmoisia ääniä, että niiden väliin kuvitteli sitten sen soinnun muut äänet ja tällä tavalla, että ja sittenhän ne teki polyfoniaa nämä kaksi puhallinta. Se oli munkin mielestä, niin se oli erittäin mahtava. Joo, siis se, vaikka se musiikki oli pienotonta siihen aikaan, nämä Maliganin, niin sitten myöskin nämä länsirannikon, mitä siellä oli niitä muita niin ei niissäkään pieno ollut sillain kovin vahvasti esillä. Eli kyse kuitenkin tämmöisen puhallinmusiikin ja puupuhallinmusiikin kautta niin kuin lähtenyt tämä. Mitkäs tuota muut seikat sitten, kun tämä tämmöinen musiikki, jota saisin vapaasti kuunnella hyvän kaverin kanssa, niin oliko muita syitä, tämmöisiä sosiaalisia syitä kiinnostua jatsista? No en mä usko, ei siis jats sinänsä vaan musiikkina kiinnostui, että sosiaalisia syitä siinä ei ollut, enemmänkin sitten se silloin niin kuin se alkava rokkikausi ja sen tuulahdukset niin kuin painoja. Ja tuota, mulla ei niihin aikoihin ei ollut omaa levysoitinta, mutta mä muistan mä keräsin tuota, levylistaa, että sitten kun mä saan levysoittinen, niin miten mä ostan. Niin, aha. Ja siinä tuota, oli kyllä tuota, Bill Haleyn biisit ensimmäisenä. Joo, sä olit niinku suuntautunut. Kyse siihen ja siinä vaiheessa oli myöskin sitten, alkoi olla näitä yksi Terikan kundi, joka siellä voimakkaasti vaikka tuli rockheruli. Niin. Mutta sitten siinä oli myöskin tota, Taskulan Harri, rumpali ja Laurinen Reino, jotka vaikutti. Ja sitten Bergströmin Matti oli myöskin siinä samalla kulmella, siis Harri Bergströmin poika. Joo. Ja tuota, Taskulan Harri oli mun luokkakavereita kansakoulusta. Aha. Parilta ensimmäiseltä luokalta ja tuota, paljon liikuttiin yhdessä ja tuota, perustettiin muun muassa koripalloseura yhdessä vaiheessa vähän päälle 10-vuotiaana. Ja pelattiin korista, mutta sitten alkoi niin kuin molemmat suuntauduttiin sitten musiikkiin. Et siinä Päivärinnan kadulla jotenkin oli niin kuin se musiikin sosiaalinen arvostus oli sitten aika hyvä. Joo, tuota, sehän oli
sehän ei ollut niin kaukana jatsista se alkuaikojen rock. Sehän syntyi Rhythm and Bluesin ja Hamptonin rynkytysten ja sitten näiden Negerin lauluyhtyeiden ja kaiken tämmöisen kauniina sekamelskana, jossa musta ne niin niitä tenorivöölaukset ja näin, nehän oli ihan selvää jatsia. Niin oli joo, ei sitä pidetty ollenkaan huonona. Yksinkertaista tosin, mutta kuitenkin. Joo, ei se ollut ollenkaan huono yhdistelmä, siis rockia jatsia ja välttämättä niin kuin ei. Toki ymmärretti niin kuin se ero siinä, mutta ei sellaiset arvostukset ei ollut siinä vaiheessa. Miten pinnalla. Niin. No koska ensinnäkin miten kotona suhtauduttiin jatsiin ja rockiin? No en mä tiedä, kyllä äiti kannatti niin kuin musiikin opiskelua ja harrastusta, mutta ei välttämättä ei sillä tavalla arvostettu, että tätä kevyempää musiikkia, että enemmänkin siis sitten niin kuin tommoseen ihan klassisen tai vakavan musiikin puoleen olisi suotu kääntyvä, mutta kyllä tuota äiti on sillä tavalla ollut iloinen ihminen, että kotona on vietetty hauskoja juhlia ja laulettu ja soitettu aina. Kyllä sitä on arvostettu. Ja mihin asti sä muuten pääsit, jos kuvataan jollakin Fyr Elisellä tai fantasi-impromptulla klassista puolta, niin minne asti sä? Kyllä mä Beethovenin sonaatteja on harjoitellut. Joo. Eli joskus armeijan aikoihin parikymmenvuotiaana niin harjoittelin Beethovenin sonaatteja. Joo. Bachia aika tavalla. Joo. Bachia on aika hyvä pohja jatsilla. Siinä on aika paljon semmoista aineistoa, joka hyvin sopisi niin kuin sanotaan etyydisoitoksi jatspianistille. Joo, logiikka ja kvinttikulkuja ja kaikkea muuta. Sointurakenteita on käytetään jatkuvasti, mutta jotenkin kuolettavaa musiikkia muuten. No joo, tämä jää arkistoon. Joo, jääköön arkistoon, joo, mun mielestä se ei ole niin. Joo. Jos joku osaa soittaa, niin kyllä mä kuuntelen brandenburgilaisia ja kaikkea muutakin, se ihan mielenkiintoista. Mutta en niin kovin mielenkiintoisena pidä sitä. No joo. Sun kanssa ei tarvitse puhua noista instrumenteista sen enempää, koska teillä niitä oli jokaiselle oma pianonsa, mutta sitten kun sä lähdit sitten tällä jatsin, puhutaan kuitenkin vielä vähän aikaa sit rockista sen yhteydessä, niin kun sä rupesit niitä asioita treenaamaan, niin paljonko sä käytit aikaa harjoitteluun? Mä en ihan tarkkaan tiedä, mutta kyllä sanoisin, että kun koulusta tultiin, niin kyllä mä iltapäivän harjoittelin, että kyllä se semmoinen pari tuntia päivässä, kyllä mä muistaakseni siihen niin kuin pyrin ja siinä oli semmoinenkin tilanne, että kun muut tuli töistä kotiin, niin ei se oikein sillain ollut niin kuin hyvä harjoitella kotona, vaikka ei sitä nyt kiellettykään, mutta ei, joo. Oman äänessä se aina pitää sen. Joo, kyllä. Ja noin vuosissa, niin jos mä nyt ajattelen, että mä olisin 14-vuotiaana sillain niin kuin omaa motivaatiota tekemään sitä, niin kyllä mä jo ennen 16 ikävuotta olin soittamassa kapakoissa. Joo. Sen verran tiiviisti sitten siinä harjoiteltiin. No mites sitten sun silloinen opettajas, niin oliko hän klassinen vai? Klassinen. Ja sulla ei ollut ollenkaan sitten, sä et käynyt kenenkään Mortensonin tai tämmösen jatstunneen. Mä oon yhden ainoa jatstunnin ottanut, se oli Jukka Kortelaiselta. Aha, Jukka kävi meillä kotona ja opetti, se oli yksi ainoa tunti. Ja sitten ei sitten päästy, en tiedä,
tiedän, mistä johtuu, ettei päästy eteenpäin. Just, joo. No mistäs tuota sä sitten imit vaikutteita, kun sulla tietysti nyt vähän vähältä siirtyi se homma tuonne jatsin suuntaan, niin mistä sä sait vaikutteet? No en mä tiedä, kyllä ehkä se niin kuin semmoinen sosiaalinen arvostus oli se kyllä siinä sillä seudulla, niin siinähän asui muun muassa Molanderin veljekset, Ahti ja Ande. Joo. Se asui Minnakantin kadulla, mä asuin itse Linnankosken kadulla. Joo. Ja tuota, ja Korttilaisen Jukka asui Minnakantin kadulla ihan naapurissa. Ja et sitä kautta niin kuin sitä arvostusta siihen löytyi ihan siitä lähipiiristä. Ja tuota, mä en oikein osaa sanoa, että minkä takia mä niinku riehannoin sitten musiikin pariin. Et sä ostanut levyjä tai käynyt konserteissa tai Mäyränkolossa jammaamassa tai? Kyllä joo, siis sain hankittua levysoittimenkin aikoinaan olemalla puotipuksuna äidin paperikaupassa ja sitä kautta tuntipalkkoja saatiin 50 penniä tai markkaa tuntia ja siitä kun 50 penniä siitä, kun levysoitin maksoi 78 markkaa, niin tota, se kerättiin sitten 40 €. Ja sitä kautta sitten lähti se levyjen ostaminen, mutta ei nyt levyjä kovin paljon saatu. Et kyllä mä muistan, että ihan varhaisempia levyjä, mitä mä sitten ostin, niin oli Monkin levy. Monkin EP, joka mulla on vieläkin tallella, se on semmoinen biisi kuin Vici. Niin, joo. Ja tuota, se nyt oli jo sitten aikamoinen harppaus tuota tommoseen modernimpaan suuntaan, että oliko siinä välissä sitten, olitko sä kuunnellut sitten muita Sheppiä tai jotain tämmöistä, vai menikö se suoraan se kelkkaan? Kyllä mä menin suoraan Monkin kelkkaan. Se oli semmoista musiikkia, joka jollain tavalla iski niin kuin se semmoinen kirkkaus tai semmoinen. Että ei siis jotenkin sillä se niin kuin säväytti se musiikki. Ja ehkä siinä oli erikoisuuden tavoittelua myöskin. Että se, kaiken kaikkiaan niin kuin se lähteminen siihen musiikkiin oli ihan erilaista kuin se oleminen siellä Tölikassa niihin aikoihin. Että melkoisen hurjaa puuhaa semmoista tappelemista, rähinnöistä ja tupakan polttoa ja ei nyt viinajuontia, mutta tupakan polttoa kuitenkin ja siis vähän päälle 10-vuotiaana. Joo, piti näyttää mies. Niin. Ja silloin mä oon ajatellutkin, että se oli ihan hyvä siirtyä musiikin pariin, koska se sitten suuntasi ruutia niin kuin tähän ja äiti myöskin muistelee, se on vielä kylmiä väreitä niiltä ajoilta. Niin. Joo. Monkkihan oli soittanut jo tietysti pitkään, mutta jotenkin hänet niin kuin Suomessa mun muistaakseni huomattiin vasta siellä 50-luvun loppupuolella. Ja ehkä hänen tyylisäkin silloin vähän muuttui semmoiseksi komplisoiduksi ja niin kuin sä sanoit, kirkkaaksi. Sehän käytti hirveän vähän säveleitä, mutta ne niin, oli sitä hankalammissa paikoissa. Niin näin oli joo. Niin se oli niinku rytmisesti vähän erilaista ja tavallaan niinku semmoista tönkkyä se musiikki. Siis tönkempää kuin tönkkösuolattu silakka. Joo, kyllähän se edelleenkin muodostaa semmoisen koetinkiven, tämä Blue Monk. Että no niin, se Blue Monk tietysti on niinku semmoinen kesybiisi. Joo, mutta siitä huolimatta niin se on tehty semmoisella pirullisuudella se loppu, että sinne pannaan niin miettimään. Joo, se on kyllä ihan totta, että Monkkia ei huomattu sillä tavalla, vaikka olihan se Parkerin mukana ollut siellä mutta vasta 50-luvulla se lähti niinku omaehtoista musiikkia tekemään ja solistilinjalla. No tuota, mitäs muita tämmöisiä tyylejä sitten oli tuota, joita sinä ja kumppanit seurasi, kun tämä Monk
Joo, no niin kuin siellä seudulla niin aika paljon arvostettiin Clifford Brownia. Ja siis sekä Molanderin veljekset että Sarmano Heikki, joka siihen aikaan oli niiden kanssa, niin oli hyvin paljon Clifford-faneja. Ja Sarmano Heikki on itse asiassa Bud Powell-fani ollut aikoinaan ja ehkä on vieläkin. Ja sitä kautta niin kuin se musiikki, mutta se ei sillä tavalla. Me tietenkin kuunneltiin niitä ihan niitä normaaleita Cliffordin biisejä, mitä kaikki on kuunnelleet. Mutta ei sillä tavalla säväyttynyt, vaan jostain syystä mun musiikkimieltymykseni on ollut eri. Kyllä mä aikoinaan olen kuunnellut Bud Powellia paljon ja soittanut Bud Powellin biisejä ja tuolla tavalla, mutta kyllä kuitenkin jotenkin ehkä siinä on myöskin se niin kuin erottautumisen filosofia, että pyrkii niin kuin olemaan erilainen ja monkoli erilainen. Sulla jäi ilmeisesti tämmönen länsirannikon tää tämmönen viileä analyyttinen niin perusfilosofia tässä tähän soittoon niiltä ajoilta. Ainakin kun kuuntelee noita teidän nauhoja, niin... Joo, kato, se tilanne oli semmoinen, että siinä vaiheessa, kun mä perustin sen oman bändin, jossa oli Kenneth Ruutti ja Juhani Vilkki ja Josta Holm ja Pekka Kirkkonen. Niin se, kun siinä oli auttoja kitara, niin aika paljon tämmöinen Lee Konitz-tyyppiset asiat ja muut oli silloin esillä ja ne oli tavallaan semmoisia tavoitteita, joilla sitä musiikkia oli vaikea soittaa, mutta sen tyyppisiin asioihin yritettiin lähteä. No sitten siellä Lehtosen tapilla myöskin oli sitten tämmöisiä, mitähän ne oli ne tyypilliset länsirannikon soittajat siihen aikaan oli mitähän nyt oli sitten? No semmosia biisejä kuin Casa de Lutz ja kuka se nyt on se soittaja. Niiden... Siihenhän luettiin kuitenkin Stan Getz siihen porukkaan ja sitten Kentonin, jos isoista bändeistä puhutaan, niin se ja... Joo. Mutta sitten siellä oli yksi soittaja, jonka bändi soitti semmoisen Casa de Lutz-nimisen biisin. Mä en muista sen soittajan. Se oli yksi semmoinen, joka oli hyvin voimakkaasti esillä, mutta ei se sillä tavalla se länsirannikon musiikki, mun mielestä se verevää tai semmoista, että se ei ole sopinut mun... Pidemmän päälle. Niin, mun ajatustapa. Mutta kyllä niitä niinku tuli kuunneltua sen verran kovasti, että kyllä ehkä se on jotain jättänyt mieleen sitten. Ja Kennethän on vieläkin, puhaltelee niinku siihen suuntaan. Aika paljon. No mites olis tää sun ensimmäinen kokoonpanos tämä? No se oli ensimmäinen, jonka minä kokosin. Oliko tää sitten se, millä te osallistuitte sen kilpailuun? Ei. Se oli jo sitten eri. Joo. Koska tämä syntyi, tämä kokoonpano? No mä kuvittelisin, että se on ollut 57-58. Joo. Kävitte sitten sillä muuten tuolla Old Housessa soittamassa? Käytiin paljon. Joo. Miten se otettiin vastaan? No, mun mielestä aika hyvin. Kyllä me treenattiin joka sunnuntai aamu. Siellä? Tuolla Liisankadulla. Ai Liisankadulla, jaha. Liisankadulla, niin sanotulla Juliuksen kämpällä. Joo. Joka oli siinä Suomen SFN studioiden talossa. Siis aika paljon niin kuin tehtiin työtä kuitenkin. Sen eteen. Ja kyllähän mä sitten Old Housella olin ihan jatkuvasti, kyllä mä luulen, että mä olin sitä kantaväestöä. Kantahenkilökuntaa, joo. Ja soitin ja kuuntelin sitä, mitä muut soitteli. Kyllä se tietysti, ja sitten koulukeikkoja oli sillä bändillä aika paljon. Melkein niin kuin
viikoittain oli, joo, jossa, oli joo. Jotain esiintymistä. Mä voisin tässä vähän niin kuin pohjustaa tätä mun bändipuraani. Mä oon aloittanut julkiset esiintymiset klavesin soittajana. Reino Laureanin bändissä. Tai jaa, perkussiomiehen. Joo. Reino Laureanin bändi, jossa oli Taskula Hara ja tuota, Laureani sitten oli yksi haitaristi, jonka nimeä mä en muista, olisiko se ollut Aalto. No, saattoi olla myöskin tuota Bergströmin Masa siinä. Soitettiin, pidettiin konsertti jossain koulussa ja minä esiinnyin klavesin soittajana. Soittaako Reino muuten vielä? Kyllä käsi soittaa. Käsi soittaa, se kiertelee näitä Etelä-Suomen ravintoloita. Just joo, se on niin lohjat ja muut ammattisoittajat. Ravintolamuusikko. No minkäslainen oli palaute? Muistatko, millä tunnelmissa oli? En muista. Mutta konsertti oli huvittava. Se tehtiin sillä tavalla, että soitettiin yksi kappale, sitten väliverhot vedettiin eteen ja sitten aukasti ja taas otettiin toinen kappale. Joo, se oli dramatiikkaa. se oli yksi, mutta sitten siitä nyt ei paljon tuloksia syntynyt mun osalta, mutta sitten oli semmoinen joukko kuin Juhani Tuominen ja klarinetisti Juhani Tuominen, joka myöskin asui siinä Mannerheimintien sadassa. Aha. Ja jolla aikoina oli Big Bandikin täällä. Ja niin sen kanssa soitettiin ravintola Klaavassa. Joo. Ja sitten siellä Perämiehen kadulla nykyinen Ankkuri, entinen Seiskari. Ekun Polaris. Joo. Oliko se Polaris? Vai Seiskari, kun se en. Joo. Okei, no siellä soitettiin, eli ihan sillä tavalla, niin no ne oli niitä aikoja, jolloin oltiin 16-vuotiaita, 15-vuotiaita. Ja tavalla, esimerkiksi Klaavaan päästiin sillä tavalla, että väärennettiin verokirjaan vuosi. Vai niin? Syntymän vuosi. Se on vanhentunut rikos. Joo, se on vanhentunut rikos, joo. muuten ei päässyt esiintymään, piti soitella. Laittaa niin kuin väärät syntymäajat ja sillä lailla, mutta se oli sitten sitä vaihetta, että kesäisin soitettiin, pari kesää meni siinä niissä hommissa. Joo. Ja sitten siihen varhaisiin vaiheisiin vielä yksi semmoinen kokoonpano me käytiin, olisikohan se ollut sitten 58, käytiin, oli ravintolan bändi, jolla mentiin Poriin. Poriin teatteri, nykyisen teatteriravintolaan. Tai silloin se on teatteriravintolaan. Mäkin olen soittanut siellä 53. Pääsit niin varhaan, joo. Me joku 5 vuotta. Pauli Vaitojan kanssa. Soitettiin siellä muutama kuukausi. Joo. No, siellä oli Koskelan Masa ja Rissasen Rauno vainaa ja Vilpi Jussi. Joo. Ja minä. Se oli yksi niitä, ja silloin tavattiin myöskin sitten porilaisia jatsinsoittajia. Joo. Se oli, ja sieltä niiltä ajoilta tunnen muun muassa Puustjärven Ismon, Kallion Ilpo oli silloin siellä ja muutamia muuta porilaisten rumpalien maine oli siinä. Joo, se oli kova. Joo. Jaakko Malja oli hyvä kitaristi siellä. Ja joo. Sillä lailla, joo. No kauheasti siellä Porissa oli. Ei me oltu siellä kuin viikko tai pari. Mutta joo. Kuitenkin oikein jo maailmalle mentiin. Kuitenkin maailmalle, joo. Kokkolan seurahuoneella oltiin sitten, silloin oli jo Tirkkosen Pete, mutta Vilki Jussi ja Helmi Jesta Holmalle. Joo, oli. Se rupesi niin kuin vähitellen muodostumaan se perusbändi. Joo, kyllä. Jussihan asuu tässä ihan meidän lähellä, tavataan aina silloin tällä. Joo. Niin. Me oltiin luokkakavereita. Aha, saa nähdä, koska Jussi ottaa kitaran. Se jo kävi kuuntelemassa silloin siellä asemalla, tai siinä millä makasiineilla. Joo. Se osoittaa niin pientä
alustavaa kiinnostusta. Jussi tuli kuuntelemaan sitä Erkin ja mun konserttia myöskin. Aha, joo. Seuraava perjantai. Joo. Oliko siellä silloin väkeä? Siellä oli väkeä semmoinen 40. Aha, no se on hyvä. No niin, sitten päästään tuonne tähän äsken mainittuun kokoonpanoon, jossa siis oli Juhani Vilkki kitara, Pekka Tirkkonen rummut, Gösta Holm basso ja Kenneth Ruutte. Kenneth Ruutte. Vai Ruutteko se? No Ruutte, Rothe kirjoitetaan. Niin. Okei, no se oli oikein mainittava bändi. Ja mitä siitä on, sen vaiheista on kerrottava? No siitä nyt sillain, että siinä nyt kovasti tehtiin töitä ja se musiikillinen linja oli tietysti sitten, niin kuin se kitara ja altto sitä suuntasi aika paljon ja sen ajan niin kuin ne arvostukset. Eli yritettiin jotain Konitz-tyyppisiä asioita ja standardeja soitettiin. Ja sunnuntai-aamuisin harjoiteltiin. Kyllä me oltiin sitten jo, silloinhan niihin aikoihin pidettiin kouluissa jatskonsertteja silloin tällöin. Et kyllä me oltiin siinä joukossa, joita pyydettiin niihin konsertteihin. Munkkiniemessä oli yksi aika ikimuistoinen konsertti, josta on jotain säilynyt musiikkia. Ja jossain sitten siellä Norssissa oli jotain. Ja kyllä siihen aikaan mä luulen, että Sarmanon Heikin bändi oli yksi, joka oli meidän bändi oli yksi, Katajavuoren Esa. Ja sitten oli nämä Dixi DDT. Joo. Eli siinä oli niin kuin kai ne neljä bändiä, jotka kävi koulussa soittamassa. Jatketaan. Joo, että kyllähän niin kuin siinä vaiheessa niin se oli just semmoista teinikuntien kulta-aikaa tai teinitanssien kulta-aikaa, että koulussa pidettiin niitä tansseja ja niistä niin kertyi keikkoja sitten kerran viikossa vähintään. No mites lähtikö tää sun bändis tähän maaseutu Kotka, Jyväskylä, Turku linjalle? Ei, oikeastaan hyvin vähän oli Helsingin ulkopuolella, että tämä Helsinki oli se jossa kierrettiin, että ei ne maaseutu tulee vasta myöhemmin sitten. No joo, kerros nyt sitten tästä vähän eteenpäin, kun siellähän rupeaa pikkuhiljaa tulemaan rockin rautalangan ja tangon yhteisvaikutus, joka rupesi sysimään niin kuin jatsiin orientoituneita sivuraiteille, niin miten sitä teidän hommat tähän ruljanssiin suhtautui ja joutui? Mä en oikeastaan niin kuin tuolla varhaisella bändillä, missä on Elki, Jussi ja Kekka Ruutte, niin ei, sillä ei oikeastaan ollut tehoa, tai niin kuin tällä tangolla ja rockilla ei ollut tehoa siihen bändiin, että se on hyvin puritaaninen ja pärjättiin ihan hyvin sillä musiikilla, mitä harjoiteltiin, ja siihen aikaan koulussa pystyi soittamaan tai haluttiinkin oikeastaan, että soitetaan jatsia ja foxeja. Joo, ja että siellä ei tarvinnut soittaa valsseja, tangoja, kuin yksi tai kaksi. Soitetteko muuten rockia, koska teidän kokoonpanohan sopi siihen hyvin? Ei lähdetty siihen. Eikä Rytmän bluesia eikä? Ei mitään semmoista, oli puhdasta. Kyllä se oli aika puritaanista. Joo. No mihin se sitten hajosi tämä yhtye? Mä en oikein tiedä. Mä oon yrittänyt miettiä sitä, mikä siinä on, mutta en ole siihen oikein selkoa saanut. Se ehkä vaan kesä
kesä- ja kesälomat teki niin tehtävänsä. Ja tuota, mutta sitten seuraava bändi mun osalta alkoi sillä tavalla, että siinä oli Tirkkosen Pete ja Holmi Jöse edelleen bassossa, mutta sitten Tage Lindroos, Stanley Lindroos ja tuota Nalle Björklöf, eli tämä Björn Björklöf. Trumpetisti. Trumpetisti, tenori trumpetti, joo. Ja silloin niin kuin, ehkä sitten just tämmöiset Clifford-vaikutteet ja kaikki muut niin kuin siihen aikaan. Ehkä, ja Blakein Messengers. Kaikki tämmöiset ajo tähän trumpetti-tenori-linjaan. Ja tuota, me oltiin, me sitten sain semmoisen kokoonpanon siinä aikaiseksi ja tota, sillä oltiin hyvin tiivisti sitten tuota koulutansseissa. Minä vuonna tämä muuten syntyi tämä? No tuota, mä luulisin, että sen bändin elinkaari on semmoinen pari vuotta. Mihin vuosiin se sijoittuu? Ja se sijoittuu kai sitten vuosiin 61-62. Joo. Näin mä kuvittelisin. Joo. Eli vuonna 62 sillä bändillä voitettiin bändikilpailu TV:ssä. Joo. Ja se oli vuoden 62 keväällä. Se on sama vuosi, jolloin mä kirjoitin ylioppilaaksi ja lähdin sitten armeijaan. Mä kuuntelin sitä tuolta nauhalta, sitä teidän kilpailua. Siellä oli kai yksi otto jäänyt jäljelle tai otettu noihin nauhoihin mukaan. Joo. Se oli kyllä kiistatta ihan hyvää musaa. Ja siinä oli jo sitten huomattavasti enemmän sellaista kiihkeyttä, koska tuohan oli aikamoinen mylvi ja tämä Stanley. Joo, se on ihan jännä sana Stanley tavallaan päästettiin irti aina välillä. Joo, sillä oli sellaista hillittömyyttä, jota Suomessa ei oikeastaan kai siihen aikaan ollut muilla kuin Petmanilla. Sekin oli erilainen eri tavalla, mutta tämä Stanley oli kyllä aikamoinen. Se oli jo ilmestyksenäkin vähän erikoinen ja sitten kun sieltä rupesi tulemaan. Joo, no se vähän sellainen jenkkityyppi. Joo. Tuota, siinä oli sillä tavalla, että Stanley ja Pöyryn Pekkahan asuu alkaen Pihlajatiellä. Ja eli nekin näitä samoja Telikan kundeja, mutta Pöyryn Pekka siihen aikaan oli soittanut hyvin vähän. Tosin oli kiinnostunut jatsista ja opiskeli. Niin taisi olla silloin koulussa vielä, mutta vai joskaan jo ollut yliopiston puolella, mutta joka tapauksessa Stanley oli siihen aikaan niin kuin soittajana semmoinen sujuvampi ja parempi ja sitten vaan siihen trumpettitenori-yhdistelmään niin Stanley sopii ihan hyvin ja tosin Pöyryn Pekkakin oli sitten kyllä pyöri niissä kuviossa hyvin paljon, mutta sen Pekka ehkä sen soittamisen, aktiivisen soittamisen aloitti sitten vähän sen verran myöhemmin. Joo. No mites tää Nalle tai Björklöf, niin jos mä muistan oikein, niin hän oli niitä ensimmäisiä, joka hankki flyygelitorven. Saat olla. Joo. Ja kun se oli mä muistan sen siitä, että kun se oli musta ihan sen flyygelitorven näköinen. Niin, kun sillä oli semmoinen hormoni, vai eikö sillä ollut kai kilpirauhas? Se oli pyknikko-tyyppi. Joo, hyvin lihavassa sairaalla, mutta sitä hän hoidettiinkin, että nythän Nalle on nykyisin kai toimii soittajana Ruotsissa. Ahaa, että hän on muusikko, joo. Ja on niin kuin parannettukin sillä tavalla, että se on ihan noin normaali. Se oli ihan sairaalainen. Joo, aivan. Tämmöistähän ei tiedä, mä vaan jostain arvostelukopi tai sieltä penkistä niitä kattelin, että mä en koskaan puhunut sen mitään. Joo, se oli jännä. No Taakelaan Stanleyn historiahan on myöskin se, että sillä oli tämmöinen... Eikö sillä ollut Basedovin? Baserovin tauti on Struuma, joka leikattiin, mutta sitten se jätti sillä tavalla
silmät. Joo. Tautia niin kuin pullistaa silmiä, mutta sitten se pitäisi leikkauksen jälkeen palautua entiselleen, mutta Stanleyhan ei palautunut. Se jäi sitten silleen, että se oli... No joo, se oli hyvä bändi. Se oli hyvä bändi, eikä mikään ihme, että sillä tämmöiset kisat voitettiin. Että on mukavaa, että sitä on tallella tuolla nauhoilla. Tätä Björklöviähän, mä en tiedä, onko sitä mulla äänitteellä oikeastaan tänään kuultavissakaan. Kun mä en muista ainakaan, että se olisi niin, ehkä jos on ainakaan solistina. Sektiossa on saattanut olla, mutta et solistina en muista sitä kuulla, että se on ihan hyvä. Joo. Hyvä asia. Nallehan oli siihen aikaan tuolla Westerlundin, tai vähän sen jälkeen, niin hoiteli sitä Westerlundin musiikkipuolta ja levytti ja tuotti levyjä sitä kautta. Joo. Eli Nalle oli kyllä ihan niin kuin ammatikseen teki kovalla tasolla sitä musiikkia. Joo. No, sitten seuraava bändi oli mikä? No jos vielä tästä trumpettitenori linjasta niin kuin siitä musiikillisesta linjasta mitä siinä on se jonkun verran vaihtui ja siinä tuli sitten kuitenkin tämmöiset kovemmat Monkin biisit mukaan sanoisiko, että siirryttiin vähän semmoiselle ammattimaisemmalle tasolle siinä ja meillä oli kun niitä koulukeikkoja tehtiin, niin meillä oli kahdenlaista ohjelmistoa. Molemmat oli jatsia. Meillä oli niin sanottua tanssittavaa jatsia ja sitten tämmöistä taiteellisesti kunnianhimoisempaa jatsia. Molempia soitettiin sen illan aikana mutta välillä mentiin kevyemmälle linjalle. Ja oli sitten vähän niin kuin teemallisesti selkeämpää. Mutta illat kuitenkin soitettiin niin kuin ihan koko ilta painettiin jatsia. Sitten 62 tämä bändikilpailu voitettiin. Se oli ihan sitten touko-kesäkuussa, kun se julkistettiin ja saman tien mä lähdin armeijaan, että sen koko homman hyödyntäminen oli sitten täysin nolla mun osalta. Osalta verrattuna johonkin muihin, joista noin 5 kertaa vuodessa kuulee, että ne ovat vuonna 1948 voittaneet orkesterikilpailuja. Aivan. Tästä kilpailusta kukaan tuskin tietää mitään, mutta se oli kuitenkin olisiko se nyt ollut viikoittain vai oliko joka toinen viikko, kun Einion Ana piti niitä. Olikohan se Tesvisio silloin vielä, vai oliko se kakkos? Olisiko Jöran Melenin bändi tullut toiseksi ja tuo Aaro Söderbergin bändi kolmanneksi? Joo. Jotain tuollaista. Sitten mä menin armeijaan, oltiin Tirkkosen Peten kanssa samassa paikassa musiikillisista syistä. Tuolla Kajaanissa homma lähti siitä, että Pete määrättiin sinne normaaliaikaan ja mulla kun oli jostain syystä lykkäystä, niin mä keskeytin lykkäyksen ja pääsin vapaaehtoisena samaan paikkaan. Eli siellä sitten voitiin harrastaa lisää musiikkia. Siellä sitten harrastettiin, soitettiin virsiä ja häirittiin sotilaskodin rauhaa. Joo. Se oli se ja Äkisikö sinne muita soittajia sinne yksin? No jotain yhteyksiä oli sitten kajaanilaisiin soittajiin, että kyllä siellä käytiin Kajaanissa, käytiin jammailemassa ja Honkasen Pave oli yksi joka tavattiin Kajaanissa siihen aikaan. Honkasen Pave myöhemmin muutti Helsinkiin sitten ja soitti tunnetulla taidollaan. Sitten armeijan jälkeen niin mä olin sitten ensimmäinen semmoinen vakituisempi bändi oli Annikki Tähti ja Pentti Tiensuu. Eli semmoisessa ruvettiin soittaa jo rahasta.
Joo, kyllä tuota itse asiassa niin kyllä rahasta soitettiin hyvin varhain jo. Että, eikö vaan tarkoitettu, että pääpaino oli rahassa jo silloin. Ja, vaikka Penttihän oli hyvä jazzbasisti. Oli. Että kyllä tuota, varmaan se mutkin otti sitten niin kuin, no, jazz-viitteillä siihen. Että, niin, joo. Ja siellä oli Tirkkosen Pete myöskin rummussa taas. Jostain syystä oltiin sitten. Niin. Sitten jonkun aikaa pyörittiin siinä alkuvaiheessa Peten kanssa aika tiivisti. Ja tuota, Pena oli ja sitten oli tuo Pensula Risto Fonissa. Kvartetilla ja tuota, sitten kun ne pianot tuli vähän onnettomia siihen aikaan niin tanssilavoilla, niin Tien sun Pena hankki Huttusenmasan kaupasta mulle haitarin. Hohner-merkkisen haitari, joka oli melko kantava ääninen haitari. Ja tuota, sitä sitten revittiin siellä ja yleensä ei ollut tuota mikrofoneja paikassa. Se repiminen oli melkoista puuhaa. Joo, ja tätä, siinä oli semmoinen tilanne, kun Annikki ja Pena oli niin kuin muusikkojen liiton kantavia voimia. Niin Annikkihan oli siellä muusikkoliiton toimistossa siihen aikaan. Niin, tota, ne teki sopimuksia sillä tavalla, että järjestäjä hankkii äänentoistolaitteet. Joo. Se oli siellä sopimuksessa mainittu. Se nyt johtui siitä, että me mentiin sillä Penan vuoden 56 tai 57 Chryslerilla, joka oli henkilöauto. Joo, ei mahtunut. Niin, ei mahtunut ja tota, ei niitä oikein ollutkaan. Ja tota, niillä mentiin keikolle. No, sitten tuolla seikkapaikalla niin ruvettiin ihmettelemään, että missä on äänentoistolaitteet. Ja tota, järjestäjäkin yllättäen niin rupesi sitten ihmettelemään samaan aikaan, koska se oli pienellä siellä sopimuspaperissa, että ne hankkii ne. Tota, sitten kävi yleensä sillä tavalla, että 10 paikkeilla niin rupesi löytyä sitten jostain kylältä voimamerkkiset vahvistimet. Ja herra Köykäinen. Joo, ja tuota, se meinasi sitä, että siihen asti soitettiin ilman vahvistimia ja se, mikä torvista ja haiterista pääsi irti. Ja tuota, sitten tuli mikrofoni paikalle, niin Annikki pääsi laulamaan siinä 10 jälkeen. Joo. Ja laulo sen, minkä lauloi sitten. Mm. Näin oli niin kuin ne kuviot. No sitten siinä oli joitakin bändejä, että kyllä me sitten Rolf Grunqvistin kanssa oli tullut soitettua aikaisemminkin jo jonkun verran siinä ennen armeijaa loppukouluaikoina tuota, tehty niitä keikkoja ja joitakin keikkoja oli sitten siinä heti armeijan jälkeen niiden kanssa. Siis Helena Siltala ja Grunqvistin bändi. Siinä oli jotain sit semmoisia irtokeikkoja monissa paikoissa. Sitten sitten mä olin vuoden verran Petmanin Esan kanssa. Kierrettiin semmoisella bändillä, jossa oli Petmanin Esa ja Anssi ja Karula. Joo. Ja sitten basisti vaihteli, että se oli Tammisen Tapsa tai Mutikaisen Pena tai Sarmanan Pekka kävi muutaman kerran. Joo. Pekka niihin aikoihin aloitteli sitä bassonsoittoa. Joo. Ja, tota, ja se vuoden verran niin me lähes elettiin jatsin soitulla. Eli tota, siinä aikaan niin kuin Petmanin Esa oli kova nimi ja oli myöskin Karula. Ja nimenomaan jatsin puolella ja tuota, onnistuttiin sitten organisoimaan semmoinen konserttisarja ympäri Suomen kouluja ja yliopistoja. Joo, ja osakuntia ja, tuota, ja hyvin paljon niin kuin sillä jatsilla elettiin, että toki oli sitten joitakin tanssikeikkoja siinä, mutta enimmäkseen tuommoista konserttiluotosta puuhaa. Joo. Vuoden verran meni siinä hommassa ja sitten siellä oli semmoisia sekavia bändejä. Sitten mä ankkurouduin tuota
joksikin aikaa Markus Allanin bändiin, joka oli ihan tanssimusiikkia, mutta siinäkin tuota sekin oli semmoinen jazz-muusikkopohjainen tanssibändi, Stanley Lindros otti fonia. Joo. Ja Leskisen Rune, joka nykyisin vaikuttaa Enon tekijällä Aahossa, soitti. Pohjoisen kuuluisen, joo, Leskisen Rune on sen rumpali ja, tuota, ja sitten Mutikaisen Pena. Taisi olla. Mutikaisen Pena oli hyvin paljon bassossa siinä. Se oli yksi vaihe. No sitten vasta tuota näiden vaiheiden jälkeen niin rupesi tulemaan selvästi tämmöistä rock-pohjaisempaa. Ja nyt eletään vuotta. Nyt eletään vuotta 67, 68, niitä aikoja. Siinä aikaa opiskelin matikkaa yliopistossa, siinä aikaa mä olin naimisissa ja poika syntyi niin tuota, mutta sitten sen Markus Allanin bändin jälkeen niin tuota oli sitten tuota oli Christian niminen rocktähti, joka silloin voitti Syksyn Severen ja nousi nimeksi. Joo. Siinä oli sitten tuota, muun muassa trumpettia soitti Koskisen Mike. Aha. Alkuaikojaan sitten. Joo. Hyvä trumpetisti. Erittäin hyvä trumpetisti, joo. Ja siinäkin oli niinku sit siinä oli jujua siinä musiikissa, mitä tehtiin. Albert Järvinen soitti kitaraa. Järvisen Pekka siihen niin aikoihin. Pekan kanssa oli ihan. Pekalla oli semmoinen miehen kokoinen kovaääninen ja se seisoi sen edessä ja minä soitin sen vieressä. Ja se oli kyllä haipakkata välillä. Sillä rundattiin. Lähes sama bändi niin oli Raittisen Eeron takana. Joo. Eli Christian vaihtui Eeroon ja tuota sitten siihen Raittisen Eeron bändiin mun aktiivinen soittoura loppu. 60-luvun lopussa eli uuden vuoden aattona 69. Ja vuonna 70 mä ensimmäisenä tai toisena päivänä mä aloitin tuota matemaatikkona tai ATK:lla ihmisenä Nokialla. Aha. Koska sä sitten heräsit uudelleen? No kyllä tuota en mä soittamisesta päässyt eroon, että kyllä mä tein sitä koko ajan ja jonkun verran, mutta tuota tietysti siinä Nokialla jossakin vaiheessa niin se Nokian kulttuuri ei sillä lailla suosinut sitä soittamista tai tommosia persoonallisia otteita, niin että se nyt jäi ja tietysti se tehtiin niin kovasti, että ei silloin ollut aikaakaan paljon, mutta kyllä se musiikki koko ajan on ollut mukana. Ja sitten siinä oli joitakin, jo siinä 60-luvulla oli myöskin sitten tuota näitä Sydeniusta ja Halkolaa Saijomaan Arjan kanssa soitettiin muutamia jouluaattokeikkoja, jotain konsertteja oli ja tämmöisiä osattomia joulujuhlia jossain messuhallissa ja vanhalla, missä niitä on. Joo. Ja Sydeniuksen musiikki jonkun verran levitettiin, eli Sydis käytti sitten mua niissä hommissa. Oisen Eerohan oli varsinaisesti enemmän niissä. Sitten siinä loppuvaiheessa oli joitakin teatteriasioita Lillanissa. Joo. Muutamia Svenska-teatterissa, muutamia, eli kaikkea tämmöistä. Sitten yksi merkittävä vaihe, missä mulla niin kuin lähti käyntiin itse asiassa semmoinen hyvin aktiivinen ammattisoittajan urani, siis armeijan jälkeen suoraan, niin kaikenlaista freelance-soittoa kaikenlaisissa bändeissä. Ja tuota, Seurahuoneen baari oli yksi semmoinen paikka, missä mä soitin aika paljon. Olisiko ollut jotain vuosia 64-66. Joo.
ja sitä kautta niinku se semmoinen perusosaaminen eli se biisivalikoima ja kaikki niinku. Se oli suosittua se pianosoiton kuuntelu siinä paikassa. Siellä oli Pepe Huttunen oli yksi niitä, joka siellä soitti, ja sitten se on semmoinen tumma kaveri. Konsiin, joo. Ja siellä oli kaksi baaripianistia seuraavana. Toinen oli ruokasalissa ja toinen baarissa. Konsiin soitti klassista siellä ruokasalissa ja baarissa soitettiin sitten kevyempää. Joo. Se oli siihen aikaan tosiaan semmoisella oli hirveästi kysyntää. Joo. Monessa muussa paikassa Helsingissä tai oikeastaan tai kymmenkunnassa paikassa oli jatkuva baaripianistin toimi siihen aikaan. Joo, niin oli. Ja se seuraavanellakin soitettiin 6 tuntia päivässä sitten baari. Joo, siinä oli iltapäivä soittu 4-6 ja sitten 8-12. Illalla vielä. Illalla. Ja, mä joskus kokeilin siellä seuraavaneen baarissa, kuinka monta biisiä mä osaan ja ulkoa. Ja mä soitin semmoisen 3,5 päivää niitä biisejä. Aha. Ja mä laskin, se on sadoissa. Siinä päästiin semmoiseen 400-500 paikkeilla. Ja vaikeus oli siinä, että ettei muistanut mitä oli soittanut ja mitä biisejä osasi. Niin. Kun joku tuli toivoa jotain biisiä nimeltä, niin sitten pystyi soittamaan niinku hyvin paljon sitä musaa. Se on mahtava mappi kyllä. Muuten kun puhutaan tuosta 60-luvun lopusta, niin olitko kenenkään mukana Porissa? Muistatko sen? Mä oon jotenkin välttänyt sen Porin esiintymistä, vaikka mä oon ollut siellä mutta en ole koskaan, tai siis 60-luvulla en soittanut Porissa. Joo, jos ei siellä jotain jameja ollut, silloin oli tapana silloin, että ensin oli Jyväskylän musiikkijuhlat ja sieltä Jyväskylästä lähdettiin. Joo. Ja Jyväskylässä oli muun muassa siellä oli jotain semmoisia kursseja. Joo. Kursseja, joissa piti opiskella musiikkia. Ja siellä oli Charlie Mariano ja Pomeroi ja Russell piti kurssia. Sillä kurssilla mä olin. Joo. No niin, mitäs sitten mitäs muuta oot sä säveltänyt, sovittanut, opettanut? Jos mä kerron vielä pari juttua. Niitä varhaisia vaiheita, jos palataan sinne 50-luvun loppuun, niin varhaisia vaiheita, jossa niinku tämmönen yksin soittaminen ja pianon soittaminen, sitä opiskeltiin hartaasti, oli Punainen mylly. Joo. Ja Punaisen myllyn harjoituspianisti, ja sitä kautta mä pääsin myöskin sitten niinku Punaisen myllyn kanssa esiintymään. Siinä yhteydessä hyvin varhain silloin jo varhaisessa kouluvaiheessa, Helismaan Reinon kanssa joillakin yhteisillä keikoilla. Joo. Silloin oli Repe ja Eemeli. Joo. Olin siinä mukana. Se oli yksi vaihe. No sitten musta Virran Olastu semmoisen jutun kouluaikana. Meillä oli siihen aikaan harjoituskämppä Kinopalatsin talossa. Joo. Joka oli semmoinen puutalo tai siinä Kinopalatsin kohdalla, eli sen akateemisen kirjakaupan kohdalla. Joo. Oli puutalo ja sen toisessa kerroksessa oli harjoituskämppä. Ja siellä oli sitten semmoisia kavereita kuin Vatasen Nakki, esimerkiksi Ahjan Ismoe. Joo. Ja minä, jotain fonisteja, Tirkkosen Pete oli siellä ja tuo Virran Ola piti juhlat ja olisiko se ollut Vatasen Nakki sitten, joka oli ehkä ollut keikalla Olan kanssa, niin se tuli sinne ja sanoi, että nyt mennään jammaamaan. Ja Virran Olan kotona jonkunlaiset juhlat. Mustosen Aarni oli muuten siellä. Uh-huh. Porilainen rumpali. Siellä sitten ilta soitettiin ja ryypättiinkin jonkun verran. Ja aina kun mä näen
suomalaisia elokuvia, joissa poliisit seisoo ovella, niin mä muistan nämä juhlat, koska ne poliisit seisoo kaksi kertaa siellä ovella sen illan aikana. No, se Virran olalta mä sain ensimmäisen LP-levyni, joka oli Dave Brubeckia. Ja se lahjoitti mulle sen takia, että me väännettiin kättä Olan kanssa 15 minuuttia. Ja mä hävisin sen tietenkin, koska Ola oli kova vääntäjän kättä. Mutta sen jälkeen mä en vääntänyt kättä 3 vuoteen, eli vasta armeijan jälkeen. Niin kyynärpää oli sen verran armeijassa niin jotenkin. Olalla oli lyhyt käsi ja sitten kun se sillä, että siinä se katseli, että se ei ottanut kovin pitkäkätistä kaveria, koska niillähän se aina hävi. Mutta se oli kova vääntää kättä sillä ei ollut mitään hätää siinä, mutta se vaan katseli, että miten kauan minä kestän. Siinä just se on. No kerros nyt tosiaan näistä muista musiikkiin liittyvistä säveltämisestä, sovittamisesta ja oletko sä opettanut ja mitä radio- ja TV-työtä ja tämmöistä? Nämä bändit, missä nämä mun omat bändit, eli siis tämä Vilki Jussi ja Kekka ja sitten Stanlia ja Nalle Björklöf. Niihin mä tein kyllä sovitukset sitä musiikista ja silloin niin kuin sitä musiikkia ei ollut saatavissa muuten kuin ottaa se levyltä ulos ja levyltä tai nauhoilta ja sitä harrastettiin ja sovitettiin sitten säveltämistä niin aika vähän harrastettu, ettei se ehkä se koti ei sillä tavalla niin kuin arvostanut sitä ja että se on jäänyt vähemmille. Mutta joitakin sävellyksiä on kyllä sitten myöhemmin soitettu muun muassa Bergmanin ja Esan bändin kanssa. Ja nyt on sitten triolla soitellut joitakin omia. Siinä kouluvaiheessa mä jäin oppikoulunelle luokalle ja mä sanoin itteni irti siitä koulusta ja rupesin opiskelemaan, pyrin kauppaopistoon. Pääsin sinne, olin kaksi viikkoa siellä ja sanoin sieltäkin itteni irti ja rupesin opiskelemaan lukioon iltaisin. Sen vuoden mä sitten olin tavallaan vapaa siitä koulunkäynnistä, mutta sen vuoden aikana mä opetin musiikkia tuolla Hiekkaharjussa, työväenopistossa. Sillä tavalla se monipuolistuu sitten. Meillä on nauha aika lailla vähissä, jätetään toi yhteiskuntaosa tuosta pois, niin mitä sä arvelet suomalaisen jatsin tulevaisuudesta? Mun mielestä jats elää ja voi hyvin. Mä oon aina kaihtanut sitä jatsin popularisointia. Siinä vaiheessa, kun jats kerää valtavia massoja ja kaikki menee hyvin, niin se samassa suhteessa taiteellinen taso laskee. Siitä tulee ihan typerää musiikkia. Jats mun mielestä on semmoista vähemmistöjen musiikkia, ja siellä vähemmistön musiikkina ja silloin se voi hyvin. Muistan, kun mä kerran juttelin tuon Joonas Kokkosen kanssa ja tultiin siihen tulokseen, että jats on eliittimusiikkia ja hullut käytettiin sitten Muusikkolehdessä tätä sanaa ja silloin Jatsliiton silloiset toiminnan johtajat Blumit ja nämä hermostuivat aivan kuollaksi ja Rytmi julkaisi karmeen ja haukkuman kirjoituksen. Mutta kyllä se totta on, että kyllä se niin kuin pienemmän joukon, ei kuitenkaan liian pienen joukon, koska sittenhän se kuolee siihen. Se kuolee siihen, että mut kyllä se saa voimansa niin kuin siitä vähemmistöstä.